moikka! Täällä on taas Mirjami. Tänään minulta on tullut teille toinen eBay-ostosvideo. Tämä on nyt tohkaan mun kanavalla ja mä aion tehdä näistä kunnon sellaisen sarjan, koska minulta tulee eBay-ostoksia aika paljon. Itse asiassa minulla onkin nyt yksi postipaketti tuolla. Tämä ei nyt oikeasti ollut suunniteltu, mutta minulla tuli äsken postiluukusta uusi paketti. Mulle tulee näitä oikeasti melkein joka toinen päivä. Tai se riippuu väliin, mä aina ostelen niitä enemmän, jos niitä tulee pari päivästä. Hei, tosi hyvä! Näitä mun pitikin näyttää tällä videolla. Mun viime eBay-ostosvideossa mä esittelin meikkejä, kynsituotteita, kelloja ja aurinkolaseja. Ja mä aion linkin tässä videon tohon alas. Mutta tällä kertaa mulla on nyt esittelyssä paljon kaikkia vaatteita, alusvaatteita, uimapukuja ja koruja, laukkuja, kengät, yhdet kengät. Jos teet kiinnostaa nämä tuotteet, niin mä linkitän niiden kaikkien linkit tonne alas descriptioniin, niin kuin mä tein viime videossakin. Ja sit mä aion näyttää noin jotkut vaatteet videolla. Uimapuvuista mä lisään sellaisen pienen videopätkän kanssa, jos mä kehtaan näyttänyt päälle. Jos en, niin sit mä laitan niistä kuvan sen mallin päällä tai jotain tällaista, että miltä niiden kuuluisi näyttää päällä, niin saatte vähän paremman kuvan. Mut sen pidemmittä puheitta eBay-ostoksiin siis. Ihan ensiksi mä voisin vaikka aloittaa yhdestä aurinkolaseista, koska mun piti näyttää nää viime videolla, mutta nää ei ollut vielä silloin tullut. Ja mä puhuinkin siinä videossa, että mä olin ostanut yhdet aurinkolasit, joista mä olin maksanut jopa 14 euroa, mikä on eBayssä niin kuin aika paljon. Ja että ne ei ollut vielä tullut. Mutta nyt ne tuli ja ne olikin sitten tosi hyvin pakattu, koska no, mä maksoinkin niistä aika paljon. Ja niistä tuli tällainen pussi mukana, vaikka ei tää nyt mikään hienoa, mutta kuitenkin. Ja täällä on myös mikrokuituliina mukana, mikä on musta tosi kiva. Ja noi lasit on sellaiset, että niitä tarvii ehkä puhdistaa useammin kuin normaalisti, koska nämä on tällaiset... Tällaiset tosi peilipintaiset, tai tää on niinku kokonaan tällaista ruusukultaista peilipintaa. Ja nää on mun mielestä ihan sairaan makeet. Tässä nää linssit ja niiden reunukset on kokonaan tällaista peilipintaa. Nää sangatkin on vähän tällaista ruusukultaa, on tosi ohuet ja no ne helposti saattaa mennä rikki, mutta ne on tosi siistin näköiset, kun ne on vaan tällaiset ohkaset, olemattomat. Ja näissä on kans nenätuet tottakai. Mut siis... Mun mielestä nää näyttää ihan sikasiisteet, ja vaikka nää onkin aika tällaiset extreme, niin mä aion kyllä pitää näitä ensi kesänä ja tässä keväällä ja nyt kun ikinä paistaa aurinko. Sitten mä siirryn enemmän tän videon kategoriaan, eli vaatteisiin. Mulla on ensin kaksi tällaista perustoppia. Mä käytän ihan hirveästi tällaisia... Tää kalaukko on just vähän tällainen ysäri, ja tää on tällainen tosi lyhyt toppi. Ja mä ostin tän siis tässä vaaleanpunaisessa värissä ja sitten valkoisessa, joka mulla on nyt päällä. Ja mä näytän näistä molemmista pienen videon, mutta mua kiinnosti nähdä, kun nää oli ihan hirveän halpoa, siis jotain pari euroa tai vähän yli. Mä laitan ne hinnat tästä tähän näkyviin. Siis niin halpoa, ja mä mietin, että voiko ne olla sitten yhtään hyvänlaatuisia, koska kyllä kaupassa näistä tällaisista topeista saa maksaa jotain 10-15 euroa ihan helposti. Niin nää on kyllä siis tosiaan ihan sika hyvänlaatuisia, tosi pehmeitä ja... Nää siis näyttää tosi pieneltä, mutta sit nää venyy ihan hirveästi ja... Mut ne menee kans takaisin, että vaikka mä nyt venytän tätä, niin sit se niinku menee takaisin tohon pieneen muotoonsa, mikä musta on sinänsä laadukkuuden merkki, että... Mä vielä tarkistan, mut mun mielestä mä tilasin nää molemmat koossa S. Mut täällä lukee, että se on niinku koko M. Mut se voi olla just sen takia, että jos se on Aasian koko M, niin sit se voi olla niinku Euroopan S. Yksi outo juttu, minkä mä huomasin näistä topeista, niin tää vaaleanpunainen toppi on sellaisen 3 senttiä lyhyempi kuin toi valkoinen toppi. Ja tuntuu muutenkin ehkä vähän pienemmältä, mutta näistä tosiaan näkyy sama koko, ja mä oon ihan varma, että mä tilasin nää samassa koossa. Mutta mä en tiedä, että onko tää nyt vaan joku mun outo kappale, vai että onko se sitten, että tää vaaleanpunainen toppi on jostain syystä aina pienempi. Ja näitä värejä oli olemassa vielä pari muutakin, niin saattaa olla, että mä menen vielä ostaa nekin, koska tää on niin kiva. Sitten mä näin, kun mä olin katselemassa noita toppeja, niin siellä kans tällaisen mekon, josta mä voisin laittaa kuvan, että miltä se näytti siinä mallilla. Ja tää oli jotain alle 10, niin sit mä mietin, että no hei, että toi on ihan kiva. Mä tykkään tällaisista, tykkään käyttää tällaisia ihon myötäisiä kuvioituja printtimekkoja tai neulosmekkoja tai niin kuin syksyllä ja talvella sukkahousujen kanssa, mutta tää näytti tosi kivalta siinä kuvassa ja tässä oli niinku sellaisia ommeltuja helmikirjailuja ja muuta, mutta tässä ne on vaan tällaista printtikuviota.
Ja muutenkin mä ajattelin, että tää saattaisi olla jotain paksumpaa kangasta, mutta tää on tällaista ihan ohutta trikoota, johon on vaan painettu toi kuvio. Joo, mä en ole mitenkään vaikuttunut tästä mekosta. Kyllä tää näyttää ihan ok päällä, mutta en mä tiedä, tuuks mä tätä käyttää. Ja mä astin tämänkin koossa S, mutta tää oli kyllä vähän löysä mun päällä. Tää aika reilustikin löysä, niin sitten vaikka se siinä kuvassa oli ihan sellainen ihonmyötäinen silmällä, niin sit mä itse otin tätä sisään, niin tää on ihan ok, mutta en mä silti tiedä, tuuks mä käyttää tätä, kun tää on vähän tällainen halvan oloinen. Niin, nää on just näitä, että IBC aina voi tietää. Et joskus löytää tosi hyviä juttuja, joskus ei. Mulla on tässä toinen mekko nyt, joka taas mun mielestä on ihan uskomattoman ihana. Mun pitää myöntää, että tää on kyllä paljon vanhempi ostos. Et mä katsoin, jos mä löydän tähän vielä linkkejä. Mut mä halusin silti näyttää tän sillä lailla, että sieltä voi löytää myös ihania vaatteita. Moni on varmasti nähnyt tän saman mekon jossain blogissa tai jotain. Koska tää oli jossain vaiheessa aika suosittu malli. Ja tää on tällainen lyhyt printtimekko. Tää on tällaista aika samanlaista ohutta materiaalia. Ja tää kuva on vaan tähän printattu, mutta tää on paljon laadukkaamman näköinen. Ja tää kuvio on tosi samanlainen kuin mikä se siinä kuvassa oli. Ja mun mielestä ihan uskomattoman ihana nämä värit on niin kauniit. Ja tää on ihan laadukkaasti tehty, vaikka tuolla on nyt joku lanka, joka niinku vähän on lähtenyt purkautumaan. Mutta se ei ole iso juttu. Mä oon siis käyttänyt tätä jo monta kertaa, että se on kulutuksessakin varmaan lähtenyt vähän rispaantumaan. Tämän mä kans ostin koossa S, ja se ei ollut ihan sellainen ihonmyötäinen. Mä en muista, että oliko se sillä mallilla niin kuin ihonmyötäinen vai ei. Ja se näytti ihan kivalta sellaisenakin shift-mekkona, mutta sitten mä kuitenkin päätin ottaa tätäkin vähän sisään, niin nyt tää on enemmän mulle sellainen ihonmyötäinen. Ja tää on niin ehdottomasti yksi mun lempi kesä- ja kevätmekkoja. Ja mä maksoin tästä silloin aikanaan kanssa jotain 8 €. Seuraavaksi mä näytän kaksi laukkua, jotka mä oon ostanut eBaystä. Ensimmäinen on tällainen holo, vähän niinku kauppakassi, josta on nyt lähtenyt joku lanka tuolta vähän aukeamaan, mutta se ei nyt haittaa. Mutta tää maksoi kans about 10 €. Ja tää näyttää just sellaiselta, miltä se näytti siinä kuvassa, ja mun mielestä tää on tosi kiva. Nää ompelet on ihan hyvin tehty ja ei niinku mitään valittamista. Tää on nyt vähän epämuodostunut, kun se on ollut mulla kaapissa vähän aikaa, mutta siis tosi kiva. Tää kangas on tällaista aika paksua ja tuntuu jotenkin tosi laadukkaalta, et voin suositella. Seuraava on tällainen läpinäkyvä PVC-laukku tai salkku, jossa on kultaiset yksityiskohdat. Ja tää on kans mun mielestä tosi laadukkaasti tehty, just saman näköinen kuin siinä kuvassa. Et sain mitä tilasin, ja sit mä oon lisännyt tähän tällaisen nyt toistaiseksi tällaisen karvapompomin, mikä tää nyt onkaan, joka on itse asiassa kans eBaystä. Ja tää on tullut todellakin käyttöön, vaikka se onkin vähän pelottavaa, kun tästä näkyy läpi kaikki kamat, mitä sulla on mukana. Mutta mä tykkään tästä tosi paljon. Oli todellakin rahan arvoinen. Jotain 8 € mä tästä maksoin. Joten. Sitten seuraavaksi mulla on yhdet kengät, ja mä, niin kuin varmaan moni muukin on usein miettinyt, on nähnyt eBayssä jotain tosi kivoja kenkiä, mutta ajatellut, että onkohan ne sitten ihan hyviä, vai onko ne sellaisia, että kun sä käytät niitä yhden kerran, niin ne vaan murenee sinne tielle. Ja ne kengät, jotka mä tilasin, on tämän näköiset. Ne on vähän niinku valkoiset fake Timberlandit, mutta ne on kyllä tällaiset sirommat. Mä pahoittelen, nää on nyt tosi likaset, vaikka mä yritin puhdistaa näitä, mutta mä oon siis käyttänyt näitä ihan tuolla ulkona monta kertaa, niin sen takia nää on jo vähän kärsineet, mutta toivottavasti se ei nyt haittaa teitä. No jos mä näytän nää pohjat, nää on nyt sit likaset, että sori jos se häiritsee teitä, mutta tuolla kannassa voi nähdä, että sieltä on niinku osia lähtenyt murenemaan irti, ja tää pohja on tästä kokonaan katkennut, että juu, ei mitkään laadukkaammat kengät, mutta näiden kenkien puolustukseksi niin mä pari päivää seisoin hirveässä pakkasissa tuolla lumella ja jäällä silleen niinku urheillen ja seisoin paikallaan siinä jäällä, niin musta tuntuu, että ne ei tykännyt siitä yhtään, koska ei nää oo kuitenkaan mitkään talvikengät eikä mitkään urheilukengät, niin musta tuntuu, että tää kumipohja on siinä pakkasessa jotenkin hapertunut ja lähtenyt murtumaan. Niin musta tuntuu, että se oli enemmän mun vika kuin näiden kenkien vika. Vaikka tietenkin joo, jos näis laadukkaammat, niin ei nää menis rikki, vaikka näitä käyttäisikin rajummissa olosuhteissa. Mä astin nää koossa 37, joka on mun oma koko, mutta nää on niinku jotenkin tosi naftit, että tuntuu enemmän 36. Nää silti menee mulle ihan hyvin päälle ja ne on vähän venynyt sen
käytön kanssa, mutta nämä yhä tuntuu aika sellaisilta tiukoilta, kun nämä laittaa päälle, mutta ei kuitenkaan epämukavalla tavalla, mutta ehkä jos niitä haluatte ostaa nämä, niin kannattaa ottaa yksi koko isompi kuin yleensä tarvitsisi. Ja mä maksoin näistä postikulujen kanssa jotain 15 euroa about, mikä ei mun mielestä todellakaan paha hinta. Siihen nähden, että mä oon kuitenkin saanut näistä ihan hirveästi käyttöä, vaikka nämä nyt niin, meniskin rikki lähiaikoina niin kuin kokonaan. Niin ei todellakaan haittaa. Valitettavasti sieltä alkuperäiseltä myyjältä on nyt tää tuote loppu. Enkä mä löytänyt näitä muualta. Mä löysin yhdet samankaltaiset, jos on tosi vähän korkoa, mutta mä laitan sen linkin tonne alas. Jos teet kiinnostaa ostaa nää, niin kannattaa ehkä olla kärsivällinen, koska mä uskon, että jossain vaiheessa näitä taas tulee myyntiin jollekin. Jos näitä tulee myyntiin, niin mä aion kyllä itse ostaa ehdottomasti uudet samanlaiset. Sit mä en vaan käytä näitä pakkasilla ja ostan kyllä yhden koon isommat varan vuoksi. Seuraavaksi mulla on teille kaksi uimapukua, jotka on vähän kanssa sellaisia, että mä usein niitä kattelen ja ihailen, että oo, kun ne näyttää niin kivalta mallilla, mutta et voikohan ne olla sit yhtään hyviä, jos ne maksaa jotain alle 10, että mitä siinä rahalla voi oikeasti saada. Ensin mä näytän teille tän, joka oli vähän sellainen pettymys. Eli tää on tällainen valkoinen koko uimapuku, jossa on nyöritys tässä rintojen välillä. Ja tää malli on just tapaa sellainen, kun se oli siinä kuvassakin, että ihan siis tosi nätti. Mä tykkään tästä designista, mutta se mikä tässä on huonoa, tää jotenkin vaan niin kun näyttää halvalta. Tää kangas on tosi läpinäkyvää. Et mä en tule varmaan koskaan käyttää tätä julkisesti tai yksityisestikään, koska mä en hengäile kotona uimapuku päällä yleensä. Niin. Ja sit nää olkaimet on tosi oudot, nää on vaan tosi halvan näköiset ja ne on molemmat niinku ommeltu silleen, että ne on pysyvästi kiemuralla. Sit kans se, että on ihan jotenkin tosi lyhyt. Mä astin tän koossa S, tää on muuten ihan hyvä. Tää on vaan tosi lyhyt, sillain, että vaikka tässä nää olkaimet, joita ei by the way voi säätää, niin se koko ajan yrittää valua alaspäin. Ja jos, niinku, jos mä yhtään venyttelisin tää päällä tai tekisin yhtään mitään, niin mä oon ihan varma, että mun tissit tulee sieltä ulos hyvin nopsaa. Ja mä en halua sitä. Ja sitten rintojen kohdalla on tällaiset täydellisen pyöreät niinku pehmusteet tai tällaiset tyynyt, jotka on tosi luonnottomat. Ja ne vaan niinku ei. Ja ne näkyy tästä läpi ja mä vaan ei. Mutta tää oli jonkun alle 10 ja mä ajattelin, että no kokeillaan. Ei uimakäyttöön, ei rannalle, ei. Mut sit tää toinen uimapuku, niin tää oli tosi onnistunut löytää. Tää oli silloin aikanaan, mä maksoin tästä jotain 8 euroa. Nyt kun mä etin tän linkin, niin se hinta oli kyllä noussut, että olisiko se ollut jotain 14 euroa. Mut ei silti mikään paha hinta. Ja mä astin tän kanssa koossa S, mutta täällä lukee koko lopussa, että M, joka on taas varmaan niinku, että Aasian M, Euroopan S. Siis tää design on mun mielestä tosi nätti, ja tää on kertakaikkiaan todella laadukkaasti tehty. Nää kupit on tosi kivat, hyvän muotoiset, täällä on kunnon vanteet ja pehmusteet vähän niin sitten. Kaikki näyttää hyvää, mutta niitä ei kuitenkaan liikaa. Nää olkaimet on säädettävät ja tosi laadukkaan tuntuiset, ja tää selkäkiinnitys tapahtuu tällaisella metalliklipsillä, joka tuntuu tosi jykevällä. Ja tää koristelu oli tehty tosi nätisti, mut mikä siinä on tosi hassua, niin se oli jotenkin, nää narut oli ihan hirveän pitkät, niin kun tää oli mun päällä, niin ne jotenkin jäi silleen lörpsättää siihen. Niin mä sit ite leikkasin niitä vähän lyhyemmäksi ja ompelin ne tiukemmalle, niin nyt ne näyttää mun mielestä paremmalta. Ja sit mä kans vähän tätä alaosaa kavensin, koska sekin oli pikkasen niinku löysä, mutta mulla noi ei ole niinku mitään suuria ongelmia, koska tää oli muuten niin hyvälaatuinen ja sillain, että noi nyt oli vaan tollasia kokoasioita, että ehkä ne jollekin muulle sit istuu paremmin. Tätä mä oonkin jo käyttänyt kerran, että on tullut testattua käytössä ja toimii oikein hyvin. Seuraavaksi siirrytään vähän tällaiseen kyseenalaiseen eBay-shoppailuun. Mä nimittäin ostin sieltä viime kerralla alusvaatteita. Mä itse asiassa näin jollain videolla, että joku muu YouTube-tyyppi oli ostanut alushousuja eBaystä, ja sit mä olin sillä, että no hetkinen, että no miksi ei? Koska mä oon sellainen ihminen, että mä tykkään hamsterata ihan hirveästi alushousuja, mutta mua arvostetaan maksaa niistä edes 5 euroa, koska... Tai kun mä arvostetaan se, että ne on sellainen pieni pala kangasta, ja sit se maksaa 5 euroa, niin kuin no. Mut mä löysin näitä jotain about eurolta ja alle eurolla alushousuja.
Siis kaikki lähti näistä sinisistä stringeistä. Mä ensin niin tilasin nää ja sitten mä olin niin niinku, että wow, näiden laatu oikeasti. Tilasin nämä kaikki alusvaatteet taas koossa S, mutta sen lisäksi niin tässä mallissa nämä sivunauhat on säädettävät, mikä on musta ihan sikasiistii, koska sit se voi aina säätää niinku omalle vartalolle. Siis tää suunnittelu on kaiken kaikkiaan tosi nätti. Tässä on tällainen kiva rusetti, jopa tällainen pieni timanttikoriste. Ja mä olin tosi positiivisesti yllättynyt näistä ja näyttää niin kivalta päällä. Niin sittenhän mä ostin nää myös mustana, valkoisena ja vaaleanpunaisena ja pinkkinä ja punaisena. Eli toisin sanoen kaikki värit, mitä näitä oli myynnissä, niin minä omistan, koska jos mä löydän hyvän mallin, hyvän hinnan, niin sittenhän mä ostan ihan kaikki värit. Ja nämä kaikki värit on tosi nättei ja yhtä hyvin valmistettu. Ja siis suosittelen, menkää shoppailemaan alusvaatteita eBayhin. No tietenkään mun alusvaateshoppailut ei jäänyt siihen, vaan siellä oli myös muita kivoimalla, jotka mua kiinnosti. Yhdet, joita mua kiinnosti kokeilla, joita mulla ei ihan kauheasti ole, niin tällaiset niinku saumattomat, tai siis että ne istuu iholla saumattomasti. Niin nudet alushousut, näitäkin oli jossain parissa värissä ja kans koossa S. Tosi kivan näköiset, ei mitään ihmeellistä, ne nyt on vähän tällaiset mummokalsarit näköiset tavallaan, mutta siis tosi kätevät joidenkin tiettyjen asujen kaa, kun tarvii. Niin. Sitten hirveen Instagram-boomi ja kaiken aiheuttaneet Calvin Klein alushousut. Mut mä ajattelin, kun tää malli on joka tapauksessa tällainen kivan sporttinen tavallaan. Siis se ei mulle niinku tuo lisäarvoa, että se lukee Calvin Klein, mutta toisaalta jos tässä ei olisi mitään tekstiä, niin olisi nämä aika sellaiset tylsät. Ja mä ajattelin, että se ei ole niin vakavaa, koska kukaan aikin niinku näkee näitä, niin mä en sinänsä mainosta mitään feikkikamaa. Vaikka nyt mä teenkin näistä tällaisen ostosvideo, jossa mä tavallaan mainostan näitä. Perkele. Täytyy sanoa, että nämä istuu mulle jotenkin typerästi. Tai mä vaan niinku, mä en tykkää oikein siitä, miltä nämä näyttää mun päällä, mutta en mä tiedä, onko se vaan niinku... Onko se vaan nyt se mun joku oma ongelma vai onko se jotenkin? Ja sit mä ostin ne kanssa mustana. Sit vielä yhdet alushousut, jotka tuli paketissa tänään, jonka paketin mä avasin tässä videon alussa. Huomaa, että minkä malliset alushousut on mun lemppareita. Tässä on pitsiä tässä edessä ja näköjään tollasia feikkitimantteja. Ja täältä takaa tää on tällaista puuvillaa. Vaikuttaa taas tosi hyvänlaatuisilta ja kivoilta kaiken kaikkiaan. Tää ensimmäinen väri on tällainen vähän niinku tällainen vesimeloni tai korallivärinen. Tosi nätti itse asiassa, tää on ehkä mun lempiväri. Ja sitten valkoiset ja mustat ja nudet. Okei, niin sit siirrytään vielä alusvaatteista ihan nopsaa. Mulla on muutama koru. Mä tilailen siis ihan hirveästi korua kans eBaystä, koska ne on kans jotain alle euron. Mut mä aion nyt näyttää vaan muutama, jonka mä oon niinku viimeisimmäksi ostanut. Ensin mulla on tässä muutama kaulakoru. Lyhyt kaulakoru, jossa on koristeena tällainen ruusukvartsikivi, joka oli pienenä mun lempikivi. No kaiken kaikkiaan tähän vaan liittyy hirveästi tällaisia henkilökohtaisia muistoja, niin tää oli musta tosi nätti. Sitten seuraavaksi on tällainen kultaketjukaulakoru, jossa tää itse kaulaketju yhdistyy yhdeksi, ja siitä lähtee tällainen yksi ketju, jonka päässä on kolmio. Mitä mä niinku kuvittelin, että tää näyttäisi tosi hyvältä, on että kun tää kolmio, se tavallaan niinku aina vahingossakin käytön kanssa sujahtaa tonne paidan sisään tissien väliin. Sitten se näyttää kans, että se olisi sellainen body chain, mutta vaikka tää onkin tällainen kaulakoru, mitä on ehdottomasti mun mielestä paljon mukavampi käyttää, kun se on siinä body chaineja, jotka helposti aina tarttuu kaikkialle ja menee rikki, jos vahingossa sit vetää väärää suuntaa tai jotain. Sitten seuraavaksi mulla on tällainen yksi kultainen niin kuin nauha, joka tällainen, se voi laittaa tästä vaikka ihan perussolmulla kiinni. Tai just tällainen kuru, joka saa mut sanoa sanan funkee, vaikka mä en yleensä käyttäisi sellaista sanaa. Funkee. Mut siis tää on mun mielestä tosi makea tällainen. Tää kulta on aika tällaista keltaista kultaa, mutta ei se haittaa. Se on silti ihan siisti. Sit viimeiseksi mulla on tosi randomit ostokset. Nää oli jossain vaiheessa musta tuntuu, että kaikkien videoilla aina. Että ne oli ostanut tosia feikkinen nenäkoruja ja sit ajattelin, että no hei, mäkin haluan koittaa, että ne voi joskus näyttää kivoja kuvissa tai videolla tai jotain. En mä oikeasti tiedä, ei mulla ole tarkoitus käyttää näitä koskaan niinku julkisesti. Tai no katsotaan ehkä noin pienempiä, mutta kuitenkin mä ostin kolme eri mallia. Ensimmäinen on tällainen ihan hopea
seuraava on kans tällainen hopea, jossa on tollasia feikkitimantteja ja tota, on kans ihan kivan näköinen. No kaksikaa on aika tollasia isoja ja tavallaan näyttäviä, että mulla on aika suuri kynnys ikinä niinku käyttää niitä missään. Sitten mä ostin kans tällaiset kaksi ihan kultaista, jos ei niinku ole mitään muuta kuin vaan toi lenkki. Ja nämä on paljon pienemmät. Nämä tuli niinku yhdessä, kaksi yhdessä paketissa, niin näitä niinku mä joskus jopa voisin ehkä pitää, koska näitä ei loppujen lopuksi näe ihan hirveästi. Mutta näitä voi just pitää joko tästä keskellä. Tai sitten nämä voi laittaa kans niinku tähän nenän sivuun. Näyttää oudolta, mä tunnen itteni heti joskus esmeraldaksi. Mutta esim. Kun noita isoja ei voi käyttää tälleen nenää sivussa, tai no you do you tyypit, mutta mä en käyttäisi niitä nenän sivussa. Aina sit vielä ihan sikanopee. Mä ostin kans tällaisen, joka musta tuntuu, että on tällä hetkellä YouTuben suosituin kasvonaamia. Tällainen korealainen ihme kasvonaamia, joka niinku on siis carbonated bubble clay mask. Eli tällainen hiilihapollinen savimaski. Tässä on kaikki tekstit joksi koreaksi, niin en mä... Tässä ei ole englanniksi oikein mitään muuta kuin toi nimi. Enkä ole kyllä mistään tuottajan sivulta tai muualta etsinyt tietoa, että miten tämän pitäisi toimia. Mutta muiden videoista mä oon ymmärtänyt, että tää on jotenkin niinku kuoriva tällainen maski. Ja savi on yleensä hyvä öljyiselle iholle, niin sitten mä ajattelin, että hei, tosi hyvä. Ja mä oon nyt pari kertaa käyttänyt. Se siis, kun se levitetään ensin, niin sitten se alkaa silleen kuplia. Sitten tulee tosi hassun näköinen. Ja lopulta, kun se on kuplunut tarpeeksi, niin sitten se painetaan iholle ja sitä voi vähän hieroa siinä. Ja sitten se pestään pois. Mulla ainakin siinä tuntuu sellainen pieni pistely, että vähän niin kuin se polttelisi ihoa. Ja se on just se, että kun se kemiallisesti kuorii sun ihoa. Ja tämän jälkeen kyllä iho on ihan niin kuin sellainen uusi. Ja kyllä musta tuntuu, että tää puhdistaa niin kuin noita ihohuokosiakin aika tehokkaasti. Mutta ennen kaikkea tää on tosi hauska tuote ja kyllä mä uskon, että tää kans toimii. Ja tää oli jotain alle 10 eBayssä. Mun oli pakko mainita tää vielä nopea, koska mä oon tästä ite niin innoissaan. Ja kertokaa, jos te haluatte nähdä tästä sellaisen testivideon tai arvosteluvideon tai jonkun, niin mä voin ehdottomasti tehdä sellaisen. Okei, siinä oli sitten tän videon kaikki ostokset. Näitä oli taas tosi paljon. Anteeksi, mun videot aina venyy ihan hirveän pitkäksi. Mä yritän leikata tätä lyhyemmäksi. Mä yritän oppia puhumaan paljon tiivistetymmin ja tehokkaammin. Mutta tää nyt on vielä tällaista harjoittelua mulle. Painakaa peukut ylös, jos te tykkäsitte tästä videosta ja jos te haluatte nähdä seuraavan eBay-ostosvideon, niin sit mä tiedän. Ja tilatkaa mun kanava, niin sitten saatte ilmoituksen, kun mulle tulee uusi eBay-ostosvideo tai joku muu video, jos teitä kiinnostaa nähdä kans muita mun videoita. Ja ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!